Just kerkisin käydä. Kyllä se myös pahvana se voi kaas. Tuossa on noin loadat, mennään sinne. Niin on, joo. Mä en uskaltanut mennä siihen vielä. Okei, okay. No mä varmaan kuolen tähän kaasun, kun mä pahvana. Mä vaan sanon nyt jo, että te ette tuu saamaan sitä loadattia vai joku kämppiistä. Mä sain. Tässä on kaksi loadattia meidän varten just. Täällä on steamitkin tosta noin. Ota se toinen loadatti, niin se lähtee pois mapista. Toi. Moving here. Joo. Tää on vittu hyvä merkki. Joo, hyppää. Watch the skies. Mä otan talos ylös. Mä en nähny minne se hyppäs. Meidän pitää varmaan vaan hiippailla tohon eteenpäin johonkin. Joo. Musta mennäänkö veteen? Eiku, mennään täs vaan siis tätä näitä kontteja. Meihän ei tarvi lähteä näitä kontteja mihinkään. Oisko mennä veteen? No sekin toh voi olla, mut mä ehkä pysyn täs konteella. Tässä on helpompi manuverrata. Koska jos joku näkee mut vedessä, niin rippi ihan viituista. No joo. Mut ei se väli, katoin kohta. Oletko sä molemmat loadoutit? En ottanut molempia. Mä käydin vaan. Niin mä voisin ostaa. Totta, voisin ostaa ghosti. Flashas tähän, apua! Jop. Sulana. Mun takaa. Aina selkää, perkele. Kuin syksyinen sää. Puske. Tosin takana. Turkin takana. On kyllä kova käsi. Onko se nää kauppaa? Ei vielä ollut. Ei. On kyllä häpeä, jos sä... Mulle jos sä voitat tänne. Tuo on kyllä olis pitänyt voittaa tää. Meillä oli kans Mikonkaan... Meillä oli Mikonkaan eilen semmonen duo, missä tota... Oli jotenkin ihan päivällä, tai siis niinku aikaisemmin napsu ihan jees, mutta sitten tota... Vikas pelissä ei yhtään. Ja sit se oli vielä jostain syystä semmonen, että aina kun meitä ruvettiin ampuun, niin se oli minä, jota ruvettiin ampumaan ja sitten Mikko suolas. Niin olikohan meillä silleen, että mulla oli 0 killia ja Mikolla oli 9 killia. Oltiin vaan 4. Onks on 7, mulla on 1. Lauri, tuu shootesi, shipment 247. Tää on nyt vaan. No menee sona poilla nyt kauan. No näkyy jää. Tää on Mikoitsone. No mä tässä. Mä syön vielä. Okei. Okay. Nyt Lauri sitten nyt muutelle. Hiitis on. Hiitis on. Se on tosi varovaista porkkana. Siinä on muuten biisi, joka olisi paljon huonompi ilman saksofonia. Se on kyllä. Mistä, mihinkä leffaan se on tehty alun perin? Eikö se ole tohon? Onko se Beverly hiskyttää vai? On itse joo. BBC Hills. Ei, se on eri elokuva se. Se on hyvä ralli. Hyvä ralli kyllä. Mun mielestä... Harvinainen mielipide, mutta... Mun mielestä... Hiljaa.
Sori, mä vähän juon jogurttia tässä. Ei vittu, voi olla mahdollista! Ei, proximity vain! Oli kyllä saakeli hyvin pelattu toi äsken, kun sä menosit sitä äijää siinä. Jep, se meni hyvin. Mitä proxinko meni? Joo, kolmanneksi. 90. Usko meillä on hiippailua perään, niin ei sitten proxi. Ihan saakeli hyvä. Huhhuh, vähän syke ehkä nousi.